Meillä on tässä Heikki Paasonen vieraana ja Heikki on luvannut kertoa meille vähän lempileffastaan, että löytyykö semmoista? No, nyt lempileffa on niin hankala kysymys, mutta niin kuin ihan viime aikoina muuhun teki suuren vaikutuksen näin niin kuin kesäelokuvana, vähän se kevyempään moodiin, tämä Will Ferrellin Netflixiin tekemä tämä Euroviisuleffa The Story of Fire Saga, jossa islantilainen surkea duo yrittää päästä Euroviisuihin. Ja itse asiassa siinä, kun mullakin on tätä Euroviisuhistoriaa, niin muuhun suuren vaikutuksen teki nämä aika tarkat niin kuin biisipastissit, mitä näistä Euroviisukappaleista on tehty. Et sitä soundtrackia on tullut kuunneltua muutaman kerran.